Hei, olen Mikko Kuusilehto, Robitin toimitusjohtaja. Tervetuloa tutustumaan Robittiin sijoituskohteena. Käydään tässä alussa läpi lyhyt video yrityksestämme. Meidän tuotteita pystyy löytämään hyvin useasta asiakassegmentistä. Tuotteitamme löytyy muun muassa Penger- ja avolouhinnan asiakaskunnasta, kaivostoiminnasta, olkoon se sitten maanalaista tai maanpäällistä, rakentamisesta sekä kaivonporauksesta. Robit tunnetaan markkinoilla laadukkaista, huippuluokan tuotteista, jotka tuovat lisäarvoa asiakkaille käyttökohteistamme. Jos vähän tarkemmin katsotaan yritystämme, viime vuoden liikevaihtomme oli noin 90 miljoonaa. Henkilöstöä meillä on tällä hetkellä reilu 200 kappaletta. Olemme läsnä yli 100 maassa. Huomioiden, että olemme kuitenkin suhteellisen pieni yritys, olemme pystyneet laajentamaan meidän myyntiämme merkittävästi meidän myyntipalvelupisteiden kautta tosissaan yli 100 maahan. Tuotantoyksiköitä meillä on 3 kappaletta. Lempäälässä täällä Suomessa, Koreassa sekä Englannissa. Kun me raportoidaan meidän vuosittaisia lukujamme, olemme jakaneet liiketoimintamme 3 eri liiketoimintaympäristöön. Nämä kyseiset liiketoimintaympäristöt eroavat merkittävästi toisistaan, kun katsotaan tuotesortimenttia ja myöskin niitä kohteita, missä niitä käytetään. Top Hammer-tuotteet ovat ensisijaisesti käytössä kaivostoiminnassa, maanpäällisessä sekä maanalaisessa sekä myöskin tunnelirakentamisessa. Meidän tuoteportfolio siellä sisältää kuvissa näkyvät porauskruunut, siihen liittyvät varret sekä muut komponentit. Down the hole business on ennen kaikkea avolouhoksessa sekä kaivon porauksessa käytettävä tuoteperhe. Se, mikä erottaa merkittävästi Down the hole businessen tuotteet ja Top Hammerin tuotteet, on Down the hole tuotteiden teknisesti selkeästi vaativampi rakenne. Poraustekniikka on kovin erilainen näissä kahdessa. Top Hammerissa isku tapahtuu maan päällä tai maan alla olevan koneen kautta, jossa meidän tuotteet välittävät tämän iskuvoiman siihen porakruunuun, joka tekee porauksen. Down the holeissa itse vasara, jonka me rakennamme, aiheuttaa sen värähdelyn, joka myöskin sitä aiheuttaa sen porausliikkeen siellä maan alla. Geotekniikan liiketoiminta meille on ennen kaikkea projektibisnestä. Sitä tapahtuu infrapuolella, yleisesti rakentamisen puolella. Isoja kohteita tässä voi muun muassa olla maanpengerrykset, paalutuskohteet ja niin poispäin. Kun katsotaan yleisesti ottaen meidän toimintaa ja meidän toimintamallia, niin on tärkeää ymmärtää muutamat tärkeät kulmakohdat tässä meidän tekemisessä. Ensinnäkin me ollaan hyvin tarkkaan valittu ne maat ja ne markkinat, joissa me halutaan toimia. Näillä kyseisillä markkinoilla me tunnetaan meidän asiakkuudet ja me tunnetaan meidän asiakkaiden tarpeet. Näitä tarpeita vasten me suunnitellaan ja me valmistetaan korkean suorituskyvyn tuotteita. Geologiset eroavaisuudet eri markkinoilla ja eri maiden välillä ovat merkittävät ja tämä tarkoittaa meille sitä, että meidän pitää merkittävästi panostaa tuotteiden lisäarvoa, mitä tuottaa asiakkaille, tuomaan taloudellista että myöskin teknistä etua asiakkaillemme näiden käytössä. Myös on hyvä ymmärtää Robitista se, että koska olemme kuitenkin suhteellisen pieni yritys, me panostamme merkittävästi kasvuumme jakeluverkoston kautta. Totta kai meillä on suoramyyntimarkkinoita, mutta kun katsotaan tästä hetkestä eteenpäin, kasvumme tulee nojaamaan merkittävästi jakelijoiden hyödyntämiseen tässä kasvuaihiossa. Jos otetaan muutama askel taaksepäin ja katsotaan historiaa, Robitin tarinaa, me ollaan tällä hetkellä 40-vuotinen yritys. Yrityksen alkuvaiheessa ensimmäisen 10-20 vuoden aikana yritys panosti merkittävästi kansainvälistymiseen. Tuotesortimenttia lähdettiin laajentamaan ja vuoden 2015 ja vuoden 2017 listausten avulla yritys panosti merkittävästi tuotesortimentin laajentamiseen luoden täyden potentiaalin asiakaskunnan käyttöön. Viimeisten vuosien aikana olemme panostaneet merkittävästi tuotekehitykseen, uusien tuotteiden markkinoille tuomiseen. Olemme yhdistäneet eri brändejä, joita on tullut yritysostojen kautta ja tällä hetkellä menemme markkinoille Robitin brändin avulla ja panostamme merkittävästi kasvuun aihioihin. Jos katsotaan viime vuotta, jos katsotaan meidän taloudellista performanssia, on selvää, että tällä hetkellä olemme aivan liian riippuvaisia EMEA-markkina-alueesta.
Yli 50% liikevaihdosta tulee kyseiseltä markkina-alueelta, mutta kun katsotaan, missä markkinoilla kasvuaihiot todella ovat merkittäviä, missä sitä potentiaalia kasvulle löytyy, niin on selvää, että Etelä- ja Pohjois-Amerikka, Etelä-Afrikka ja Australia ovat niitä markkina-alueita, joissa myöskin Robitille on tarjolla merkittäviä kasvun mahdollisuuksia. Jos katsotaan, miten meidän liikevaihto jakautuu liiketoiminta-alueittain, niin Top Ham on selkeästi suurin osa tästä meidän toiminnastamme. Tuotteemme Down the Hole -bisneksessä ovat erinomaisia ja uudet tuotealueet, joita olemme tuoneet markkinoille viimeisten vuosien aikana, ovat saaneet hyvän vastaanoton asiakkailta. Nyt seuraavien vuosien aikana meidän vaan pitää pystyä ulosmittaamaan tämä potentiaali myöskin näillä uusilla tuotteilla, näillä vahvoilla markkinoilla, mihin panostamme kasvun kautta. Vastuullisuus on erittäin merkittävässä roolissa tässä meidän liiketoiminnassa. Kaivosteollisuus maailmanlaajuisesti panostaa huomattavasti tällä hetkellä vastuullisen liiketoiminnan piiriin. Selvää on, että nämä isot megatrendit, jotka vaikuttaa globaaliin kehittymiseen, näkyy myöskin hyvin vahvasti meidän ympäristössä. Meille vastuullisuus ei ole pelkästään vastuullisuustermien ja vastuullisuusasioiden puhumista, vaan haluamme todellakin tuoda läpi koko arvoketjun tuottavuutta sekä etua meidän asiakkaillemme tämän toiminnan kautta. Me panostetaan siihen, että meillä on vastuulliset kumppanit, joiden kautta me saadaan läpinäkyvyyttä arvoketjuun. Me ollaan tehty merkittäviä askelia siihen, että olemme pystyneet pienentämään hiilidioksidipäästöjämme meidän arvoketjussamme. Henkilöstö on meidän tärkein resurssi ja aihio siihen kasvulle. Tärkeää meille on ilman muuta se, että meillä on erittäin tyytyväinen ja hyvinvoiva työyhteisö. Jos katsotaan, mitä asiakkaat sitten saavat osana tätä panostusta kokonaisuuteen, niin haluamme tuoda markkinoille ja asiakkaillemme käyttöön tuotteita, joilla on pitkä elinikä, jotka vähentävät ja tuovat tehokkuutta ennen kaikkea asiakkaittemme prosesseihin, vähentäen energian käyttöä, tuoden enemmän porausmetrejä samoilla resursseilla, samoilla käytetyillä resursseilla. Jos sitten mennään ihan konkreettisiin lukuihin, mitä se päästöintensiteetin vähentäminen meille on tarkoittanut, olemme ottaneet varsinkin, kun katsotaan meidän hiilidioksidipäästöjä, olemme ottaneet viimeisen 4-5 vuoden aikana merkittäviä askelia kohti meidän tavoitetta, joka on puolittaa meidän hiilidioksidipäästöt Scope 1 ja 2 vuoteen 2030 mennessä. Puhuin tuossa äsken uusista tuoteperheistä ja tarjoamasta. Me ollaan markkinoilla, jossa tuotekehitys on äärimmäisen kriittinen onnistumisen kannalta. Me, yhtä lailla kuin meidän kilpailijakin, panostetaan merkittävästi siihen, että pystymme innovoimaan uusia tuotteita, parantamaan olemassa olevien tuotteiden performanssia, jotta meidän asiakkaat saavat merkittävää lisäarvoa kyseisistä tuotteista omilla markkinoilla. Kuten aiemmin sanoin, markkinaolosuhteet ovat hyvin erilaiset riippuen maaperän ominaisuuksista, ja tätä vasten joudumme tekemään paljon asiakaskohtaista räätälöintiä tuotteemme kautta. Teemme aktiivista yhteistyötä asiakkaidemme kanssa tuotekehityksen osalta, testausten osalta, ja pyrimme aina tuomaan markkinoille uutta, parempia tuotteita kuin mitä aikaisemmin olemme pystyneet tarjoamaan. Jos katsotaan kyseistä vuotta ja miltä taloudellinen tulos on näyttänyt vuoden 2025 aikana, kolmas kvartaali antoi meille näkymää siihen, että kannattavuutta pystymme kyllä parantamaan nykyisestä tasosta. Yleisesti ottaen kysyntä markkinoilla oli hyvällä tasolla, mutta Robitille meille tärkeä rakennusteollisuuden kysyntä ei vielä kääntynyt kasvu-uralle niin kuin olimme olettaneet. Tilauskantamme laski yhtä lailla kuin liikevaihtommekin vertailukaudesta. Samanaikaisesti vertailukelpoinen EBIT kasvoi merkittävästi vertailukaudesta ja kannattavuus parani ennen kaikkea myyntikatteiden positiivisen kehityksen sekä tämän vuoden aikana tehtyjen kustannussäästöohjelmien ansiosta. Nämä muutosohjelmien toimenpiteet on saatu päätökseen viime kvartaalin aikana, ja nyt tällä hetkellä keskitymme ja pistämme kaikki resurssimme saamaan aikaiseksi myöskin liikevaihdon kasvua, ei pelkästään kannattavuuden kasvua. Mikä sitten on painopiste meille tänä vuonna, mikä tulee olemaan meidän fokuksessa ensi vuonna? Selvää se on, että
kun katsotaan Robitin performanssia viimeisten vuosien aikana, niin kyllähän myynnin kehittäminen on äärimmäisen tärkeää meille. Olen omassa ensimmäisen 3 kuukauden aikana kyseisessä roolissani kiertänyt paljon markkinoita ja tavannut asiakkaitamme ja saanut sen luottamuksen siihen, että kyllä meidän tuotteet pystyvät tuomaan selvää lisäarvoa markkinoille. Meillä on erinomainen tiimi maailmalla, joka tekee tätä myyntityötä yhdessä jälleenmyyjiemme kanssa, yhtä lailla suoramyynnin kautta. Mutta selvää se on, että kyllä meidän myynnin kasvun aihiot pitää löytyä Pohjois-Amerikasta, Australiasta ja Afrikasta. Euroopan painoarvo tässä meidän toiminnassamme on liian suuri tällä hetkellä ja olemme sitä kautta liian herkkiä talouden syklisille vaihteluille. Tärkeää myöskin tietysti meille on se, että jatkamme panostusta tämän toimitusketjun kehittämiseen. Sitä kautta pystymme vakauttamaan kassavirran vaikutukset tulokseen, pystymme luomaan selkeitä edellytyksiä siihen, että voimme palvella asiakkaitamme paremmin kyseisillä kohdemarkkinoilla. Kuten sanoin, tuotteet ovat asiakaskohtaisia. Joudumme tekemään tätä räätälöintiä paljon heidän varten. Ja sitä kautta tämmöinen markkinavetoinen lähestymistapa on meille erittäin tärkeä meidän onnistumisen kannalta. Jos katsotaan viimeisen muutaman kuukauden tavoitteita ja ohjeistusta, tulimme ulos 27.10. Tulosvaroituksella. Arvioimme silloin, että 2025 liikevaihto tulee laskemaan verrattuna vuoteen 2024. Yhtä lailla euromääräinen vertailukelpoinen EBIT-kannattavuus tulee laskemaan, tai arvioimme sen, että tulee laskemaan verrattuna vuoteen 2024. Kiitoksia kiinnostuksesta Robittiin. Hyvää päivän jatkoa.